Mähän näin ton Geishan muistelmat-elokuvan tuossa 2008 talvella. Ja se oli aivan semmoinen niin kuin tajunnan räjäyttävä kokemus mulle, että siitä aukesi ihan kokonainen uusi maailma. Mä kiinnostuin sitten japanilaisesta kulttuurista ja sitten aloin tutkimaan sitä, kannoin kirjastosta kasapäin kirjoja ja lueskelin ja katsoin niitä kuvakirjoja ja niin kuin sitä ahmin niin kuin tietoa ja sitä estetiikkaa. Ja sitten mä soitin tuonne yliopistolle ja suurlähetystöön ja kysyin, että olisi ihana saada niinku keskustella jonkun kanssa tai onko jotain luentosarjoja tai seminaaria. Ja sitten mä sain sieltä Jounin puhelinnumeron ja hänen kanssa käytiin pitkiä keskusteluja. Hän ihanasti jaksoi mulle sit selittää juurta jaksain monenlaisia ilmiöitä ja asiakokonaisuuksia. Japanilainen kulttuuri on siinä mielessä erikoinen, että se on koko ajan pyrkinyt sillä tavalla sulauttamaan itseensä uusia vaikutteita, mutta ei ole tapahtunut sellaisia katkoksia, vaan se vanha on koko ajan kulkenut siinä rinnalla tai oikeastaan sen sisällä. Ja sen takia ihan kaikkein nykyaikaisimmassakin japanilaisessa kulttuurissa ja yhteiskunnassa on koko ajan niitä elementtejä, jotka tulee sieltä ehkä 1000, jopa 1500 vuoden takaa. Jokainen ihminen on erilainen ja jokaisen kulttuurin sisällä löytyy erilaisia alueellisia kulttuureja, alakulttuureja ja muita. Mutta jos ajattelen itseäni japanilaisessa yhteiskunnassa, niin kovin suuria eroja en oikeastaan kokenut sillä tavalla suomalaisuuteen nähden, niin se on niin paljon yhteistä. Mä olen aika paljon tehnyt töitä japanilaisten matkailijoiden kanssa ja tuntuu, että joka kerta japanilaisilla on sellainen ihmetys se, kuinka paljon täällä on tilaa, kuinka puhdas luonto täällä on. Musta tuntuu, että suomalaisten ja japanilaisten kohdalla molemmilla on vaikuttanut ympäristö, jossa me elämme. Meillä on suhteellisen ankarat luonnonolosuhteet. Se on opettanut sellaista kunnioitusta ympäristöä ja luontoa kohtaan. Ja se näkyy myöskin sitten taiteessa, se näkyy muotoilussa, se näkyy monenlaisissa asioissa. Ehkä myöskin sellaisena asiana, että nähdään kauneutta pienissä ja arkipäiväisissäkin asioissa. Yksi semmoinen iso asiakokonaisuus, mitä mä oon tutkinut, on just se valon ja varjon rajapinta. Et kun länsimaissa me ajatellaan helposti, että valo on ihana, mutta japanilainenpa katsookin maailmaa niin kuin pimeyden kautta ja mustuuden kautta, niin sitä mä rupesin sit miettimään niin kuin tämän länsimaisen ja japanilaisen niin kuin maailman välillä, että mikä se onkin se rajapinta siinä. Samalla kun mä katselin elokuvia tai siinä keskustelun aikana, niin näin visioita siis kohtauksista ja tuli sellaisia niin kuin liiketeemoja mieleen. Ja sitten mä kiireen vilkaa kirjoitin ne paperille ja sitten studio meni yksin niin kuin sitten hakemaan sitä liikettä. Ja sitten pikkuhiljaa otin tanssijat kyytiin ja siitä se sitten lähti. Soiku-teossarja on siis 4-osainen ja ensimmäinen osa oli sooloteos Mokugo, ladattu hiljaisuus. Sitten toinen osa Soiku-teossarja oli Sansui, soljua kivi, ja siinä pääteemana on just tämä kontrastiparien tutkiminen. Esimerkiksi nämä budolajit, ne on hyvin fokusoituneita, niissä on niinku erittäin selkeät linjat ja fokus on niinku hyvin suoraviivainen. Ja sitten taas nämä japanilaisten naisten niinku näyttää liikkeet, se on niinku joka puolelle yhtä aikaa jotenkin säteilee. Ja sitten 3. osa mun piti tehdä viime syksynä, eli 2010, videoteos ja valokuvasarja. Et ajallisesti se on nyt siirtynyt ensi kesään. Ja nyt on Soiku 4 aika ja
Se on tämmöinen siis japanilais-suomalainen nykytanssin yhteisilta ja siinä on ensin rakenne on semmoinen, että siinä on alustus ja sitten on tämä mun Sansui-teos, joka kantaisettiin viime keväänä ja sitten on Juuso Ishiyaman tekemä japanilainen vastavierailuteos suomalaisista teemoista, Cat Bee on sen nimi. Ja sitten illan päättää yleisökeskustelu. Että tosiaan se on Iku Nelosen se ydinajatus on vertailla suomalaisuutta ja japanilaisuutta niin kuin toistemme näkökulmista. Että mä suomalaisena henkilönä olen ottanut japanilaisuudesta sellaisia poimintoja, mitkä mua niin kuin puhuttelee. Ja nyt Juuson vuoro tehdä sama suomalaisista teemoista, että hän on tullut tänne ja hän havainnoi tätä ympäristöä ja mentaliteettia. On this piece, and I'm thinking at first about the creating a developing method of the Linux. And I'm wondering, so how the OS, so catching to the new things, catching new trouble, they can fixing very quicker compared to other OS. And so how they do that? So I realized, so they are based on the kind of, how can I say, discussion-based creation they had. There's no strong person on there. It's not a structure of tree, but the Linux developing process have a polycentric one. It's like more web-based thinking, network each other and communicating each other, and everybody can be so kind of leader on the certain section. And so I think so it's gonna be the great reference for the contemporary performing arts creation. When I'm doing the work and the studio, so we will start as a warming up session, and each warming up session so led by each dancers. And for example, today this is my part, my turn. So I did my own warming up method. But the next day is a different person, different dancers, and next day is going to be another dancers. And after the warming up session, so we will have a discussion about how to process, how to develop our dance piece on today. And maybe so that's it might be easier for you to understand or to imagine. So I'm like the editor-in-chief of the Cat Bee magazine, and the other dancers. Now we have the 4 dancers, mixing the Finnish and Japanese artists, and they are the writers. They write their own articles with their own taste, and I will do some kind of editing on that because each magazines have some special subject, and also we, including me, dancers and me, standing on the same level. I'm not on the higher level. Also, I have some kind of editing program, my own program with me, so I gather that all the material comes from all the dancers with their own taste. And I'm trying to editing by computers, so which one is best. So the order-wise, and the dancers also they have a filter. The filter means their own body. So and they also they arrange again. That's the material I handed to them. And always like a kind of circulation. So I got information, I got output from them, I edit it to them. So it's like I put A and they give me the A dash, and I
sent them to the A dash dash, and they gave me the A dash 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 or something. Always like that until the premiere of the show, I guess.